Nyt se lähtee. 50 kilometrin vaellus. Ensimmäinen etappi on tästä veneellä järven yli. Sellainen oli venematka. Ei tarvinnut mennä tuolta jostain 15 kilsan lenkkiä. Mitä mies täällä? Mitäs tässä? Pallasta etsimässä. Ai pallasta. No mulla on vähän sama idea. Ai jaa, kato. Joo. Missäs toi Ristileena? No kuule, se jää tuonne karhunkierrokselle. Tai siellä valtavaaran rinteeseen. Uusin Adventure. Selviytyjät Suomi. Tätä kylttiä kun katsoo, niin voisi epäillä, että me ollaan jollain toisella reitillä. Todella omituista. Räkkäily. Onks tuolta pui? Onneksi ei ole hyttysiä. Jättipaarmoja. Tuossa pyhäkerolla paistettiin makkarat ja pohdiskeltiin, että kota nyt 8 kilsaa meille tälle päivälle tarpeeksi. Tuumattiin, että ei. Nyt me lähdetään Sijouskurulle, jonne on vielä semmonen 8 kilsaa lisää, mutta siinä on välissä pyhäkero. Alkaa toi vaaraosuus loppumaan, sitten siirrytään keroosuudelle. Opin tässä matkalla ystävältäni Emil Stöltä hieman termistöä. Kero tarkoittaa tota osaa, missä ei ole puita. Ja vaaraosa on tää, missä on puita. Ja tunturi on semmonen tylppämäki, jossa on kero. Periaatteessa voisi tehdä korjauksen tuohon, että vaara on sellainen, että se on periaatteessa sama asia kuin tunturi, mutta se on puiden peitossa. Tän korkeus on 700 jotain 10 metriä ja me lähdettiin jostain 300 metrin tienalta, että kyllä tästä totaali tälle päivällä ainakin 400 metriä tulee nousu. Siellä jossain on halti. Siellä ollaan käyty. Piip piip. Siellä se juoksentelee. Kato emokin. Mikä toi on? Mä en muista mikä tää oli, mutta tää oli niinku rauniot jostain luontokeskuksesta. Tää reittihän on muistaakseni perustettu 1932. Joo. Mitä tuntemuksia tässä kohtaa iltapäivää? Kello on nyt 10. No ei oikeastaan ihmeempiä. Kyllä se vähän puuskuttaa. We're running up that road, we're running up that hill. Ei oo paarmoja enää. Ei. Ne ei tullut mukaan. Eikä mäkäräisiä, eikä hyttysiä. Jotkut asiat on vaan tehtävä oikein. Pyhäkerolle. Pyhäkerolle. Nyt päästiin varjopuolelle. Ja jatketaan kohti aurinkoa. 11 kilometriä aloitukseen ja 11 kilometriä mystiseen paikkaan. Nukkumaan meno aika kello 1 aamulla. Ja huomisen tavoitteena on päästä saunaan. Nyt täällä näyttää tältä. Uudenlaisia itikoita on tullut. Ai niin, ja huomenta. Nyt lentää jotain mäkäräisiä. Yöllä oli todella kylmä. Kello 2 aikaa piti laittaa kaikki merinovillainen päälle, mitä vaan löytyi. Kosteen viileä ilma. Mut sitten kun laittaa ne päälle, sen jälkeen nukkuu aika hyvin. Huomenta. Isokupillinen puuroa. Tuolta takaa tultiin eilen ja toi Sijouskuru leiripaikka.
Tänään on tavoitteena sitten joko Hannunkuru tai siitä vähän eteenpäin, mutta ainakin saunaa on päästävä. Kuu kaakon yllä vai miten se oli? No joo, lähes tulkoon. Siellä on kirkasta vodaa. Ja varmasti raikasta, koska tuossa on sulavaa lunta vieressä. Ylitettiin toi laakso tossa. Vai miksikä tätä sanotaan. Ja sitten edessä on tällainen näky. Hirveästi suota. Siellä suon takana näkyy olevan noita tuntureita ja arvottiin tossa Emil Stön kanssa, että mahtaako se olla sitten pallas. Useampi tunturi, jotka lasketaan pallastuntureiksi. Okei. Tiesitkö sen? Kuinka monta pallastunturia on olemassa? Varmaan ainakin 5. Ohitettiin Pahakuru tossa. Siellä kuultiin sitten sellaista uutista, että Hannukurun jälkeen, kun oli tää Suoskuru, mihin me ajateltiin mennä mahdollisesti yöksi, niin siellä ei olisikaan kuulemma vettä. Kuivuus olisi sitten vienyt sen. Ja se on vähän niinku yöpymisen kannalta toi vedenpuute huono homma. Nyt sitten vaihtoehtona on joko jäädä Hannukurulle tai sitten jatkaa tänään Montelliin asti, joka on sitten semmonen kokonaisuutena, olisiko se joku 10-12 kilsaa tästä Hannukurulta. Rakka experience. No alaspäin vaan mennään ja puut kasvaa enemmän ja enemmän ja nyt on todella kuumaa täällä. Täällä puut suojaa tuulelta ja aurinko paistaa. Ensin saunotaan ja sitten syödään vasta. Oho, täällä on ihan kunnon sauna. Tilavaa. Saunat on nyt saunottu. Ja olipas erinomaista. Lämmin vesi ja todella kirkasta. Ja Emil Stö oli jopa järjestänyt meille saunaoluet. Kyllä. Hannukuru on Hettapallassa reitin puolivälissä. Saatiin ruokaa ja yhtäkkiä kun söin, niin iske ihan älytön väsy. Melkein nukahti tuohon puulaverille ja me ollaan 40 minuuttia meidän ambitiotasosta etuajassa. Ollaan valmiita ja lähdetään yrittämään tuon kuivan osuuden yli. Täällä ollaan. Täällä ollaan. Onko siellä fisua? Ei ole. Ei oo täällä. Eiku on siellä? Kato on. Siellä Katos vaan. Nyt on kuuma ja hiki. Selvittiin Kuolemanlaaksosta, eli tuolta mistä puut kasvaa. Siellä ei tuullut ja siellä on jäätävän kuuma. Jäätävän kuuma. Kylläpä se oli huonosti saatu. Ja nyt me ollaan täällä missä puut ei kasva ja täällä virkistävästi tuulee. Näyttää, että tolla mäellä me vielä kiivetään. Jotta pääsee ylös, pitää ensin mennä alas. Kaikki tie turhaa. Me laskeuduttiin takas alle 400 metrin Hannukurun tasolle. Jotta me voidaan ottaa vauhtia niin kun me lähdetään kiipeämään sinne ylös, mitä aikaisemmin katteltiin. Mutta täällä jossain pitäisi olla se Suoskurun laavu. Hyviä täältä vettä saa, jos vaan vatsa kestää. Selvittiin taas yhdestä infernaalisesta pätsistä tänne puurajan yläpuolelle. Ja nyt alkaa taas vähän ilma kiertää. Nopeata nousua ollaan tehty. Tuolla me oltiin, kun me lähdettiin sinne Suokerolle ja se oli tuolla laaksossa. Ei näy, kun se on siellä kulman takana. Ja sieltä ollaan sitten kiipeilty tähän yhtäkkiä. Tässä pääsee kokeilemaan, että kuinka paljon energiaa löytyy. Ja tähän asti se on kantanut.
melkein huipulle. Varo. Pelko on polku pimeälle puolelle. Tää on pitkä päivä. Alas mennään ja ylös mennään. Ryömimiseste. Joo, sitten takaisin kiipeilemään. Tuossa hetki sitten kävi sillä tavalla, että loppu tehot koneesta kokonaan ja mopo hyytyi mäkeen. Mutta onneksi pelastava Emil Stö antoi mulle tollasen deksalin ja sit lähti taas kone toimintaan. Kiitos Emil Stö. Lähti ihan ennenkuulumattomalla vauhdilla. Siellä on toivottavasti meidän leiripaikka. Kriteerinä on, että vettä on saatava. Hei, mun GoPro on nyt ladattu. Sano jotain. Tosi hyvin tehty. Meillä on enää 16 kilsaa matkaa jäljellä. Me ollaan nytten Montellissa eli kilsan päässä Nammalasta ja sen jälkeen siellä on vielä Ruiskuru. Pyhäkerrolle lähdetään kiipeämään, eli tää kaikista korkein huippu, mikä täällä on odotettavissa, niin se nähdään tänään. Ja sitten me tullaan tänään myös maaliin. Meidän piti tulla vasta huomenna, mutta kun me oltiin niin reippaita. Hei hei Montelli. Aika nauttia lounasta. Ja itse asiassa yllättävän aikaisin jopa. Kellahan on vasta 12. Viimeinen lounas. Kodalta lähtee portaat kohti Pallasta, mutta ne menee vaan väärään suuntaan. Ne menee alaspäin, kun meidän pitäisi mennä tonne ylöspäin. Ultimaattinen päämäärä. 807 metriin nouseva taivaskero. Taitaa näkyä tuolla. Mennäänkö sinne? No vois käydä joo. Otetaan vielä lepohetki ennen kuin lähdetään kiipeilemään. Täällä mennään. Mikä saa tulla tän nimi nyt olikaan, mutta täällä 2 huipun välissä. Jyrkkiä jyrkäntöjä. Tämmönen tempaus, että rinkat jää ja äijät lähtee. Minimivarustuksella taas huiputukseen. Ei oo paha, ei oo paha. Siellä näkyy laskettelukeskusta. Ja päiväretkeläisiä. Vähän niinku haltilla, paitsi että nyt ei oo yö. Täällä ei oo lunta, täällä ei hyttysiä. Ja tää on matalampi. Turpakii! Hui hai! Tänne sitä jallua! Tällä paikalla taivaskerralla sytytettiin 6.7.1952 Helsingin olympiatuli. Hai. Vaikuttaa siltä, että tää Haltin matkamuiston aines on nyt loppuun kulutettu. Täällä on tämmöiset kelit, että täällä jengi ottaa aurinkoa ilman paitaa ja lämmintä piisaa heti kun tää aurinko ei ole pilven takana. Aika tämmönen littaana tää huippu on niinku tuntureilla kuuluukin olla. Muutenhan tämä olisi vuori. Jotain on opittu. Se Emil meidän rinkat vielä tallessa. Painopisteet on nyt taas kohillaan ja lähdetään taittamaan loppumatkaa. Paljon meillä on? No ylläksi siellä on vielä 70 kilsaa. Voidaan myös jäädä tuohon Pallaksi. Pitäisikö käydä sinne? Siellä on hyvä terassi. No kokeillaan. Joo. Siellä on meidän maali. Donnerwetter. Tässä oli ilmeisesti aikaisempi hotelli Pallas, jonka saksalaiset räjäyttivät
taivaan tuuliin Lapin sodan alussa. Sellainen se oli. Vuodelta 38. Ollaan taas tultu puulinja alle ja alkaa olla lämmintä ja siellä olisi tämmönen virkistävä puro. Mennäänkö suimaan? Vai mennäänkö leville kylpylään? Kello on just 4. 4, elikkä onko se niinku 47 tuntia me vedettiin tää? 47, 46, vähän riippuu mitä laskee. Ei kun niin, 46 saattaa olla, että se oli 6, kun me lähdettiin siellä järven rannalta. Joo, eikä tää edes ollut mitään sellaista niinku suoritetaan hampaat tirvessä tavallaan. Muutamaa kohtaa lukuottamatta, kun tehtiin arvioita. Hittiin käy saunomassa, maisemia katteltu, rauhassa syöty hyvin ja juotu vettä. Joo. Ja saunaoluet. Näin se on, että kyllä se oli ihan vaativa reitti, mutta kyllä ne nousta olisi ollut vaativaa, vaikka paljon olisi levännyt niitä ennen. Että... Käykö kurkkaan näitä epeleitä täällä? Siellä on hienot sarvet, on joo. Ja sitten ollaan vähän pienemmät sarvet täällä varjassa. Sinne meni. Sitten se sanoo 49,8, eli noin 50 ja sitten tästä puuttuu vielä se 1 kilsa, kun patterit loppu. Mustat kakikengät. Mutta ollaan selviydytty. 50 kilsaa, 46 tuntia. Suhteessa pituuteen niin on rankka.